Huomenta Vuokatti. Mun nimi on tosiaan Sarita Frimman-Korpela ja monet teistä ovatkin tulleet tässä valmistelun aikana tutuksi ja muutamat ihan viime päivinä. Kuinka moni täällä on sellainen, jotka ovat olleet Pohjois-Pohjanmaa tai Kainuun? Ja siellä on ollut Kuopiossakin jo järjestetty ja muualla. Moniko on käynyt näitä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen sen aluekierroksilla jo? No niin, mä tässä nimittäin kartataan tätä, että paljonko mä toistan. Ja sitten lopuilla varmaan on se oma tilaisuus tulossa. Mä tulin tähän nyt pienen tämmöisen sijaistusketjutuksen tuloksena, että Timo Stool, joka on THL:n varsinainen tämmöinen niin kuin indikaattori, Kuru ja Nikkari oli valitettavasti estynyt ja Heli Hätönen sosiaali- ja terveysministeriössä on nyt tuolla Skotlannissa työmatkalla tällä hetkellä ja mulle tuli nyt sitten tämä. Ja mä en ole varsinaisesti, mä oon tässä työssä mukana, mutta mä en ole mikään niin indikaattori asiantuntija varsinaisesti. Ja mä toivon, että tämä olisi tämmöinen aika niin kuin vuorovaikutuksellinen, että jo se mitä te olette esittänyt, että on sitä mitä me haluttaisiin myös niin kuin viedä tähän niin kuin kehittämistyöhön mukaan. Ja että keskustellaan, ja jos siellä Nella tai Sanna voi sitten kirjata tätä keskustelua ylös, kun mä olen täällä. Tässä sote- ja maakuntavalmistelussa niin mun työpöydälläni on tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja sit lisäksi demokratia ja osallisuusasiat. Ja niissä tietysti paljon, mutta ehkä nyt kun tässä nousi nämä järjestöt esiin, niin erityisesti niin kuin järjestöt, kolmas sektori, mikroyritykset, tämän tyyppiset on mulle. Ja jos sallitte, niin mä mielelläni myös vähän niin kuin reflektoin nyt tässä vaiheessa, kun ollaan puolessa välissä näitä kierroksia, niin kyllä tämä nyt näyttäytyy siltä, että se tahtotila järjestöjen mukaanottamiseen on hyvä ja sitä on käytännössä tehty, mutta niin kuin koko tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimintakenttä, kun se on niin tavattoman laaja, niin se koskee myös niitä järjestöjä. Et se, mihin myös kannattaa niin kuin pistää paukkuja, on tukea niitä järjestöjä, esimerkiksi tämän järjestöt 2.0-ohjelman kautta, että he saavat myös strukturoitua sitä omaa toimintaansa, koska meillä voi olla mukana siinä vaikka 150 järjestöä, niin siellä on silti ehkä 250, jotka kokee, että he ovat ulkopuolella. Niin tämä on niinku haasteellinen palikka ja sen takia tässä nyt niinku kaikkien täytyy tehdä semmoista niinku aika tiukkaa niinku järjestäytymisharjoitusta. Tämä mun esitys on nyt jaettu kahteen osaan. Toinen on ehkä tällaista niin kuin rahoituksen ja kannustimien kannalta ja tavoitteiden kannalta tällaista yleistä. Teistä niin moni on nyt jo kuullut nämä, mä en näihin nyt laita ihan hirveästi aikaa. Ja sitten toinen osa on sitten näitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kannustimia vähän tarkemmin. Eli tässä on nämä, mitä myös niillä kannustimet ovat yksi väline siihen, mitä koko tällä uudistuksella haetaan. Eli ensin tämä iso muutos sitä, että sote- ja terveys, sote-palvelut ja kasvupalvelut ja tämän tyyppiset tehtävät ovat nyt siirtymässä sitten kunnilta maakunnille. Tämä on yksi iso uudistus ja maakunnille tulee paljon muitakin tehtäviä. Maakuntien rooli tulee olemaan aivan toisenlainen. Ja täällä Kainuun alueella ollaan sitä jo harjoiteltu ja siinä on opittu ja kehitetty, mutta kaikilla on tässä ihan koko Suomen maalla on vielä opittavaa. Palvelujen yhteensovittaminen, jotta se saatava hoito ja palvelu on oikea-aikaista ja oikein mitoitettua, niin se on yksi tämän harjoituksin isoja, siis semmoisia kansalaisille näkyviä isoja asioita, koska se, että kansalaiselle se pitää olla semmoinen yksi selkeä malli, minkä hän saa semmoinen ymmärrettävä, haltuun otettava, että hän tietää, mitä hänen asiassaan tapahtuu ja että se on tehokasta. Ja eilen meillä oli yksi työpaja, jossa tätä haastavaa palveluintegraatiokokonaisuutta, miten sote ja HYTE ketjutetaan yhteen, niin käsiteltiin. Valinnanvapaus lisääntyy, mitä siitä, millaisen muodon se nyt saa, niin siitä me tiedämme sitten marraskuussa vähän enemmän, kun se palautuu virkamiesvalmisteluryhmästä, mutta se valinnanvapauspaketti siellä joka tapauksessa on. Sähköiset palvelut, ne on, te kaikki tiedätte, että tämä on niin kuin suuri,
suuri mahdollisuus, ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta niin se näkökulma ja huolenaihekin on ollut se, että miten tämä digitalisaatio ja sähköiset palvelut tavoittaa sitten ne kaikkein heikoimmassa asemassa olevat ja nekin, jotka ovat. Toisaalta niiden pitää olla näille diginatiiveille hyviä ja toimivia, että sitten niille, joille ne ovat vielä hyvin, hyvin, hyvin kaukaisia. Ja kuitenkin pitäisi välttää sitä pirstaleista sähköistä palvelujärjestelmää. Ja tavoitteena on tuo kustannusten kasvun hillintä. No, tämä dia taisi olla tuossa maidenkin esityksissä ainakin eilen, ja tässä mun mielestä ne kaksi tärkeintä asiaa on, mihin HYTessä pyritään, niin on se eri väestöryhmien hyvinvointi- ja terveyserojen kaventaminen, eriarvoisuuden kaventaminen. Koska kaventamalla niitä, niin me saadaan Suomesta ja sen jokaisesta maakunnasta, kunnasta ja yksilöstä osallinen ja hyvinvoiva ihminen, ja se koituu meidän kaikkien eduksi. Mutta tämä laaja-alaisuus on tässä nyt sitten niinku semmoinen iso, ihan sanotaan, että ihan niinku järjestelykysymys. Et kysymys nyt ei ole niinku ehkä enää siitä, etteikö ymmärretä sitä, että asioita pitää lähteä hyvin laaja-alaisesti. Mutta samalla kun ne on laaja-alaisia, ne on myös monimutkaisia, niin ne pitäisi kuitenkin saada toimimaan. Että erilaisissa hankkeissa ja ihan kuntienkin ja eri toiminnoissa on puhuttu ja tehty monialaista toimintaa jo pitkään, mutta se, että se on semmoinen johtava toimintakulttuuri, niin se on se, mitä haetaan. No, myös tätä diaa on jo käytetty, eli tämä tuo nyt nämä eri toimijat tässä tähän yhteiseen. Jotkut katsovat, että on tämmöinen malja, jossa ollaan. Eli siellä on maakunta, siellä on kunta, asukkaat ja sitten nämä eri toimijat, yritykset, järjestöt, oppilaitokset, seurakunnat, kaikki kunnan palvelut, koko se paketti, mikä tässä on. Ja tältä nyt, jos mietin tästä indikaattorien näkökulmasta, että kun me ollaan nyt edellisten aluekierroksen perusteella niin, ja se myös järjestämisen käsikirjaan kirjattiin, että tämmöinen yhteistyöpuolin rakentaminen, sen voi nimetä kukin ihan kuinka haluaa, mutta tätä nyt niin kuin tässä tämmöisenä niin kuin neutraalina käsitteenä käytetään. Että tämän koko paletin pitäisi pyöriä siten, että meillä on sitä asukkaista koskeva tietopohja, joka perustuu muun muassa hyvinvointikertomuksiin, asukkaita itseltään eri tavoin kerättyyn tietoon, ehkä järjestöiltä, että se on hyvin niin kuin monialasta. Ja siellä sitten kunnat, maakunnat ja muut toimijat sopivat yhdessä tavoitteista, tehtävistä ja seurannasta. Ja mun mielestä nämä tavoitteet, tehtävät ja seurannat, ennen kaikkea nämä tavoitteet tulee nyt hyvin lähellä. Tai siis ne ovat itse asiassa niitä indikaattoreita, joita tulee katsoa. Ja sanoin jo nyt, että ne tämänhetkiset indikaattorit eivät ole lähellekään täydelliset tai välttämättä edes oikeanlaatuiset, mutta siihen mä palaan myöhemmin. Ja sitten tässä on vielä nämä kuntia koskevat tehtävät. Mä oon siis ihan hyväksi tämmöiseksi lupaavaksi käytännöksi. Esimerkiksi kyllä nostaisin jo teillä sen tämä teidän Kainuun HYTETU-työryhmän ja sen tarjoaman tuen kunnille, koska yksi sellainen iso asia, mistä vielä pitää paljon keskustella ja mitä vielä pitää paljon työstää, on, miten se käytännön maakuntien tuki kunnille hyvinvoinnin ja terveyden ja turvallisuuden edistämisessä on. Niin täältä Kainuusta siihen varmaan saadaan evästystä ja mallia, mutta tämä on nyt, voi sanoa, tässä vaiheessa aluekierrosta on niin kuin näyttäytynyt, että tämä on vielä yksi semmoinen iso kokonaisuus, mikä pitää ihan omana asianaan vielä miettiä ja jumpata, mikä on kunnan tarpe, mikä on maakunnan valmiudet ja myös siellä katsoa ne tavoitteet ja toiveet. Että tarvii ihan ehdottomasti vielä. Mutta kaiken perustana on se, että näitä asioita tehdään yhdessä. Että nyt ei riitä edes kaksi tangoa, että nyt tarvitaan, niin kuin, en mä tiedä, letkajenkka tai mikä tahansa, se onkin kullekin maakunnalla niin kuin ominaisin tapa, mutta yhdessä tätä tarvii ihan kaikkien kanssa tehdä.
No, tämä on teille kaikille tuttu, eli jo tätä olemassa olevaa lainsäädäntöä, jossa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä säädetään. Eli se lähtee jo sieltä perustuslaissa, kuntalaissa hyvin vahvasti, ja sitten terveydenhuoltolaissa ja sosiaalihuoltolaissa, jotka tulee itse asiassa sieltä, niin kuin vieläkin aika paljon määrittämään sitä, että mitä varsinkin sote-puolella tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen tulee olemaan, ja sitten vielä eri sektorilainsäädännössä olevaa lainsäädäntöä. Mikä teidän tuntuma on, että kuinka hyvin te tai te, joiden kanssa te työskentelette, niin tuntee nyt nämä lakiesitykset ja niissä määritellyt tehtävät kunnille ja maakunnille? Kuka tuntee? Mikä teidän tuntuma on siitä, miten hyvin nämä tunnetaan? Kun mulla on nyt vähän semmoinen kahtalainen vaikutelma, että jossakin tuntuu, että nämä on opiskeltu hyvin ja tiedetään, mistä puhutaan, ja sitten taas tuntuu, että on sellaisia, jotka vähän niin kuin yllättyy, että onko tämmöisiäkin tehtäviä. Niin nyt mä ihan kysyn, kun te olette niitä oikeita tekijöitä, mikä teidän tuntuma on? Me varmaan tiedetään, mitä se tarkoittaa käytännössä. Lait varmaan tiedetään ja ollaan luettu, mutta ei tiedetä, mitä se tarkoittaa oikeasti käytännössä ja mihin se sitoo. Ja kenen se sitoo, kuka nimetään, tai siis tietyllä tavalla, että kuka on vastuussa oikeasti. Jotenkin ajattelen, että nyt kun tämä sote- ja maakuntauudistus on pikkusen telakalla, niin se hidasti nyt tätä. Et meilläkin oli tosi kova vauhti siinä määrittelyssä ja käytiin läpi ja katsottiin, mitä se tarkoittaa niin kuin maakunnan ja soten näkökulmasta. Mutta nyt on semmoinen pysähdystilaa. Nyt odotellaan niitä tavallaan, että mitä tapahtuu. Et se vähän nyt niin kuin sanon, että hidasti sitä sujuvaa kulkua. Eli nyt tässä uudessa sote-järjestämislaissa ja maakuntalaissa sanotaan samat tehtävät, mikä kunnalle, koska nyt ainakin mulle on tullut palautetta, että maakunnalle tulee uusia tehtäviä, mitä se ei ole koskaan ennen tehnyt. Ja nyt pitäisi erottaa se, että vanhat organisaatiot lakkaa, mutta kaikkien meidän tehtävät sinne siirtyy. Eli maakuntaliitto ei ole tehnyt näitä tehtäviä, ei välttämättä kunnat yksin, ei sote yksin, vaan niin kuin Kainuussa on pyritty tekemään yhdessä jo näitä, niin eilenkin sanoin, että nyt on sellainen tunne, että kaikkien pitäisi aloittaa nollasta tekemään hyvinvointityötä, niin pitäisi saada se tietotaso ensin kaikille, eli tätä työtä on paljon tehty, mutta se on tehty eri toimijoiden toimesta, ja nyt kun meidät kaikki kerätään yhteen, niin sitä työtä jatketaan, eikä me aloiteta nollasta ihan uusia tehtäviä maakunnalle. Että ehkä ministeriössä on sellainen viesti, että se, että maakunta on joku uusi, niin pitäisi sanoa, että se on entisten fuusio kuitenkin. Ainakin tehtäviä osat. Joo, kiitos. Nämä oli oikein hyödyllisiä kommentteja. No se varmaan on niin, että siis siellä pitää sopia se, että mitä ne tarkoittaa. Ja mä tuun tuossa niin kuin myöhemmin, että siis valtio käy 4 vuoden välein sitten maakuntien kanssa ne strategiset keskustelut ja asettaa ne tavoitteet. Ja viittaan siihen, mistä Maire sanoi aikaisemmin tuossa, että sitten pitää vaikka asettaa se työryhmä ja antaa sille mandaatti ja niin poispäin. Että jos siitä lähdetään ihan vähän tälleen niin kuin perinteisesti, mutta joustavasti. Tänne tuohon Kuntaliiton Soilelle puheenvuoro. Mä olen käynyt nyt, onko mä 5. aluekierroksessa. Aluekierroksilla ollut mukana, anteeksi. Niin mulla on niinku sellainen asia mielessä, että mä luulen, että hyvinvointi-ihmiset tuntevat nämä asiat, mitä nyt tässä puhutaan, ja on varmaan tullut viivästystä. Mutta nyt kun näissä tilaisuuksissa on ollut joissain todella paljon, ja kaikissa kuitenkin melko paljon ihmisiä. Sitten mä oon ollut fasilitoimassa työpajoja, ja siellä on mukana sitä henkilöstöä, on järjestöedustajia, ettei ole enää niin kuin johtotason ihmisiä kaikkia, eikä ole niin kuin hyvinvointikoordinaattori-ihmisiä, jotka on sitten taas oman työnsä kautta tässä mukana. Niin tuntuu, että siinä
henkilöstöllä, sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöllä, kunnan muulla henkilöstöllä, niin tulee työpajossa aika, että mistä me puhutaan. Ja sitten kestää aika kauan, ennen kuin fasilitaattori ja sitten ne siinä olevat ihmiset pääsee siihen, ei fasilitaattorihan vaan fasilitoi sitä, että se tilanne onnistuu. Mutta siinä on niinku se, että miten paljon henkilöstö asiasta tietää ja miten, kun mä ajatellaan, että tämä on kestänyt tämä uudistus, niin kuin Maire aiemmin sanoi, että sä oot ollut aika monessa mukana ja nyt mennään tätä uudistusta, niin onko siinä myös sellainen, että aletaanko alusta asti henkilöstön kanssa puhumaan, kun voi olla taustalla se, että no tuleeko tästäkään nyt mitään. Mutta sitten koko ajan kuitenkin on myös puhuttu sitä, että jo ainahan me päästään eteenpäin asioissa, vaikka sitten uudistukset vähän venyvätkin. Mutta että miten se koetaan tämä asia, että pitääkö henkilöstö pitää millä tasolla tässä mukana? Että mikä on se taso, miten paljon henkilöstön pitäisi tietää? Ei tietenkään niin syvästi kuin valmistelijat. Että tätä on vähän tullut mietittyä tässä nyt. Kiitos. Ja nyt tähän vauhdin hiipumiseen tai pysähtymiseen, niin nyt valmistelija sanoi heti, että nyt jos on ollut semmoinen niin kuin on hold päällä, niin nyt äkkiä kyllä sitten valot takaisin päälle ja vaihdetta vitoselle. Eli että valmistelu jatkuu, se on meidän ihan niin kuin selkeä viesti. Ja nytkin, vaikka sitä viivettä tuli, niin homma on niin paljon, että ei tässä niin kuin sittenkään sitä aikaa ole liiaksi. Ja ehkä semmoisen näkökulman nyt että se palaute, mitä perustuslakivaliokunnasta tuli uudistusta koskien, niin koski ennen kaikkea tuota valinnanvapautta. Ja sillähän on toki varsinkin noihin niin kuin sote-palveluihin ja tuottajiin ja sellaisiin asioihin paljon vaikutusta. Mutta niiltä osin, mitä lakipaketit ovat sanoneet hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä, niin eihän sieltä tullut takapakkia ollenkaan. Että siinä mielessä niin vahva viesti on, että jatkakaa valmistelua. Sillä niistä tarpeista käsin, mikä teillä teidän omassa maakunnassanne ja kunnassa on. Ja sitten täydään koko aika vuorovaikutusta siitä, että miten me voidaan teitä tukea. Ja nyt mun mielestä tämäkin keskustelu jo kertoo sitä, että niitä järjestämisen käsikirjoja ja muita pitää vielä viedä konkreettisemmalle tasolle. Eli nämä tehtävät tästä tulee nyt sieltä sote-järjestämislaistosta edellisessä diassa, ja sitten täällä on nämä maakunnan tehtävät, missä on sekä tavallaan niin kuin yleistä, sekä yleistä että yksityistä. Siellä on ihan erityistä, siellä on ehkäiseviä palveluja. Mä en näitä nyt käy sen kummemmin läpi, koska mä uskon, että te nämä tunnette. Mutta joo, ehkä mä tuosta sanon jo, että toinen mikä on tullut nyt, että tarvitaan vielä ehkä semmoista niin kuin sisäänajoa näistä tehtävistä, niin sitten sieltä on todellakin tämä tuki kunnille, niin se on yksi sellainen kokonaisuus, mitä vielä pitää miettiä. No tuo aikataulukin on ehkä teille tuttu, mutta nyt näin niin kuin valmistelun näkökulmasta, niin käytännössä tämä ja ensi vuosi on sitä, että erilaiset työryhmät valmistelee niitä asioita, joista sitten maakuntavaltuustot tulevat nuijimaan. Eli että teillä valmistelijoina ja käytännön työntekijöinä niin pitäisi olla sitä evästä tarjottavaa sekä siihen maakunnan strategiaan, palvelustrategiaan, palvelulupaukseen, että sitten miten ne käytännössä rakentuvat, mikä on tehtävänjako, miten raha liikkuu, kaikki tällaiset asiat, niin ei siinä niin kuin ihan hirveästi sitä aikaa kuitenkaan ole niin kuin näin isoihin juttuihin, että pitäkää ihmeessä pyöriä pyörimässä ja tehdään sitäkin yhdessä. No sitten mä tuon tähän, mistä mä oon ymmärtänyt, että on erityisesti kutsuttu, on tuo hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ohjaus ja kannusteet. Nämä diapohjat on meidän tämän reformin tällaisia, että olette näitä varmaan nähnytkin, niin sellaisia viestinnän valmistelevia. Ja sitten mä ihan hiljattain vasta kiinnitin huomiota niin kuin tuohon kuvaan, joka tuolla on. Tuo on Helsingistä yliopiston kadulta.
se on otettu siitä portaanian edessä. Voin sanoa, että juuri tuo pätkä on vaikuttanut henkilökohtaisesti erittäin haitallisesti mun henkilökohtaiseen hyvinvointiin ja terveyteen. Eli se on semmoinen kadunpätkä, siinä on Helsingin yliopiston päärakennuksia, siinä on metrotunneli, siinä on kaikenlaista. Ja siinä on niin monta vuotta, kun mä muistan, tehty molemmin puolin katua isoja rakennustöitä. Ja aamuisin, kun tulee töihin, yritän tulla pyörällä aina kun mahdollista, niin se on ihan uskomaton sekamelska, kun siellä on autoilijat, siellä on kävelijät, siellä on pyöräilijät, siellä on aamuisin ne kaikki rekat, jotka tuo tavaraa noihin niin kuin kauppoihin. Sitä ei oikein millään tavalla ohjattu. Siellä jatkuvasti ihmiset törmäilee toiseen. Siinä tulee niin kuin aika pahan tuuliseksi. Ja tuo on niin kuin tavallaan semmoinen kokonaisuus, että niin kuin tuohon ei kannata. Että jos halutaan vaikka suosittaa sitä, että käyttää julkisia liikennevälineitä tai pyöräilee töihin ja muuta semmoista, niin kuin tonkin tyyppinen niin kuin liikennesuunnittelu kannattaisi tehdä ja tämmöiset korjaustoimet, niin suunnitella myös sen ihmisten hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kannalta vähän paremmin. Se on oikeasti aika vaarallinen paikka. Se nyt ei ollut mun varsinainen puheen aiheeni tänään, mutta ihan käytännön esimerkki. Saako Sanita kommentoida? Se on juuri se ympäristöterveydenhuollon tehtävä. Joo. Ja kaavoituksen tehtävä, joka pitäisi korjata. Se on sen takia tuossa se kuva. Niin. Tämä on ehkä vähän vihi. Uusimaa ja Helsinki. Eli tuossa mä jo vähän viittasinkin siihen, eli että mistä tämä HYTEn ohjaus ja kannuste, mistä kaikista tekijöistä se koostuu nyt näiden lakiesitysten mukaan. Eli valtio ja maakunnat käyvät nelivuosittain tämmöiset isot neuvottelut, jossa nämä strategiset tavoitteet sovitaan ja vuosittain niitä sitten aina tarkastellaan ja asetellaan sitten niitä valtakunnallisia tavoitteita sen mukaan. Eli kyllä tämä yhteistyö valtion ja maakuntien välillä tulee niin kuin jatkumaan sitten vielä sen jälkeenkin, kun tämä uudistus on tehty. No sitten on tietysti on se, että kun kustannussäästöjä haetaan ja sitä yhdenvertaisuutta palvelujen saannissa kaikkien asukkaiden kohdalla, niin siinä sitten tulee voida verrata eri maakuntia niiden palveluntuottajien tietoja, mitkä liittyy kustannuksiin ja miten ne tuotetaan, miten niistä on sovittu, ja siinä se läpinäkyvyys on niin kuin hyvin tärkeää. Mikä se on se toiminta, tuotokset ja laatu, ja se liittyy sitten ihan suoraan näihin maakuntien palvelun välisiin sopimuksiin, ja joita te muun muassa siellä kuvaryhmässä työstätte, ja tällä hetkellä juuri nyt mietimme tai työpöydällä on ne, mitä ne sopimustekstit voi olla hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ja vielä niin kuin osallisuuden näkökulmasta. Mutta siitä voidaan keskustella vähän myöhemmin. Mutta tämä on tavallaan se, että joka tekee siitä systeemistä läpinäkyvänä kustannustehokkaan, että teidän pitää pystyä sekä maakunnan sisällä että sitten valtakunnallisella tasolla maakuntien välillä tekemään sitä vertailua. No sitten on nämä maakuntien ja kuntien valtuutettujen liitettävät osuudet. Niistä mulla on omat diat, mä en nyt mene siihen sen pidemmin. No sitten on tämä maakunnan strategia, palvelustrategia ja palvelulupaus. Ja ne edelleen myös liittyy näihin niin kuin sopimusasioihin. Ja teillä on kaikille hyvin niin kuin tuttua se kritiikki, mitä HYTE-työstä useasti saa, että se on semmoista höttöä, josta ei saa kiinni tai jotain niin kuin muuta tällaista, vaikka me tiedetään, että se on itse asiassa se on investointia. Mutta tämä uudistus on mun mielestä siinä mielessä tehnyt tälle HYTE-työlle ja on tekemässä palvelusta, että se pakottaa meidän konkretisoimaan. Se pakottaa meidän miettimään, että mitä se on se asukkaalle ja asiakkaalle tuleva HYTE-palvelu tai osallisuuspalvelu. Että jos me mietitään, että meillä vaikka laki edellyttää, että meillä pitää olla hyvinvoinnin, terveyden edistämisen osallisuus mukana, esimerkiksi tuossa palvelustrategiassa,
Ja jos me mietitään sote-keskusta, joka tekee sitten tuottajien kanssa sopimuksen, niin se sote-keskus ei voi tilata siltä palveluntuottajalta mitään periaatetta tai tämmöistä yleistä toimintatapaa, vaan sen pitää tilata sieltä niin kuin ihan selkeä palvelupaketti. Osallisuus tarkoittaa teidän palveluissamme tätä. Tämä on se minimi, joka teidän pitää tehdä. Kun teette yli tämän, niin sillä voi olla vaikutusta teidän HYTE-kertoimeen lisäävästi. Ja tämä on nyt sellainen kehittämistyö, jota aika nopealla aikataululla nyt tällä hetkellä tehdään, että mitä nämä tarkoittaa palveluina, palvelukokonaisuuksina. Ja tämä on myös sellainen, mistä mä mielelläni otan teiltä evästystä. No ne teistä, jotka ovat käyneet Sinikka Salon ja Pauli Harjun pitämissä alustuksissa, niin tämä on teille varmaan tuttu dia. Eli tämä on se, miten tämä maakuntien valtion rahoitus ihan kokonaisuudessa määräytyy. Eli mistä syntyy se yleiskatteellinen rahoitus. Eli siellä on 89% maakunnille tulevista rahasta on tarveperusteista rahoitusta. Ja sen olen ymmärtänyt valtiovarainministeriön puheista, että tämä on sellainen, että tämä ei ketään köyhdytä, mutta ei sinällään ketään vielä rikastutakaan. Ja sitten siellä otetaan sitä alueellista erityisyyttä huomioon sit näissä, eli suurin osa tästä tulee ikärakenteesta palvelutarpeesta, reilut 85%. Sitten siellä vaikuttaa asukastiheys lisäävästi, vieraskielisyys, kaksikielisyys ja saaristoisuus sitten tietyillä alueilla. No sitten 10% tästä tulee asukasperusteisesta rahoituksesta ja sitten siellä on se 1% HYTE-rahoitus. Ja siitä niin kuin puhutaan, että tavallaan mihin se riittää. Se on tällä hetkellä kannustin maakuntatasolla, siinä kuitenkin puhutaan aika suuristakin summista. Ja näyttää siltä, että sitä ei vielä ehkä tunneta kovin hyvin. Ja se on myös niitä sellaisia asioita, ylipäätänsä nämä HYTE-kertoimet, joista nyt pitää vahvistaa tätä keskustelua yhä enemmän. Mutta kyllähän lähtökohta on se, että niin valtiolle, maakunnalle kuin kunnallakin on tärkeää, että siellä on hyvinvoivat asukkaat. Niin se kyllä se perustyön motiivi tulee niin kuin jostain muusta, mutta sitä pystyy kyllä lisäämään ja sillä voi kunta- ja maakuntatasolla olla ihan niin kuin merkittäviä vaikutuksia. Ja ehkä se, että jos miettii, että mikä tässä muuttuu nyt tämän lainsäädännön uudistuksessa, niin kyllä nämä kaikki nämä edellä käydyt tehtävät sekä sote-järjestämislaista että maakuntajärjestämislaista antaa tälle HYTE-työlle aikaisempaa vahvemman lainsäädännöllisen pohjan, vahvemman mandaatin, ja nyt sinne tulee myös sitten tämä rahoitus. Ja nyt me ollaan alussa. Me katsotaan, miten tämä lähtee kehittämään. Ja tämä on yksi asia, mistä mä Tenkas haluaisin tänään keskustella, että miten te näette, että miten parhaalla tavalla tämä HYTE-kerroin toimisi kunnissa ja maakunnissa, miten se saadaan palvelemaan sitä tarkoitusta ja mihin suuntaan sitä lähdetään viemään ja kehittämään. Onko se tämä HYTE-rahoitus, niin onko se ajatus, että se on koko valtakunnan tasolla keskimäärin 1%? Joo, tuo on semmoinen keskimääräinen. Se voi vähän elää. Hoitaa asiansa hyvin, niin se voi olla siitä rahoituksesta se voi olla vähän 2% enemmän. Tai jopa enemmän. No se voi olla jonkun verran enemmän siitä, me nyt varmaan meidän matemaatikot saa sitä laskea, mutta toi on nimenomaan se on se keskiarvo. Joo. Ja mä uskon, että kun me päästään niissä HYTE-indikaattorin kehittämistyössä eteenpäin, niin silloin se myös viitottaa meitä tuon niin kuin kertoimen asettamisessakin. Eli käytännössä, jos HYTE-työtä ei tehdä, niin sitä rahaa ei tule valtiolta vai tuleeko se maakunnalle? Vai sitten niin, että jäädäänkö me vaille, mutta jos meillä tehdään paljon hyvää työtä, niin tuon mukaan niin se on se 1% valtioavustusta, mikä siihen tulee, eikä enempää. Mutta se, että se tulee sitten tämän maakunnallisen HYTE-työhön kunnille nimenomaan ja näiden kuntien kertoimien kautta. Kunnillehan on ihan omat kertoimet sitten vielä Eli tämä tulee tuohon maakunnalliseen HYTE-työhön ja sitten kunnille se on laskettu, että se on noin
noin 7-12 euroa per asukas on sitten se kerroin. Täällä on poliitikkoja mukana ja siksi käytän tämän puheenvuoron. Se ei tule automaattisesti tämä HYTE-raha sinne pompsaa sinne tilille, vaan se pitää huolehtia siellä kunnissa, että se tulee tuota hyvinvoinnin edistämisen työhön, sinne työhön konkreettisesti ja myös maakunnassa. Tämä on niin kuin kova haaste meille, että me osataan sitten maakuntavaltuustolle esittää, mitä maakunnassa on tehty tämän eteen, jotta me pystytään siitä yleiskatteellisesta valtiolta tulevasta rahasta, niin tähän se niin kuin tavallaan, että se odotusarvo on tässä suuri. Ja samoin se on kunnissa, eli sillä tavalla tämä on meidän kanssa yhteistyötä ja tämmöinen tässä vaiheessa jo vähän niin kuin hoksattava, että tulee mikäli kunnanvaltuusto, maakuntavaltuusto niin päättää. Juuri näin, eli tämä on semmoinen asia, joihin niin kunnanvaltuustot kuin maakuntavaltuustotkin voivat omalla päätöksenteolla vaikuttaa ihan suoraan. No, näiden HYTE-kertoimen ja HYTE-rahoituksen tavoitteena on nämä, tavallaan se valtakunnallinen tilanne. Meillä on koko maassa, meillä on kansansairauksia, meillä on ikääntyvä väestö koko maassa. Toisissa maakunnissa se on vielä voimakkaampi kuin toisissa. Ja sitten muita sellaisia, joista kustannusvaikutukset valtakunnallisella ja maakunnallisella tasolla ovat merkittäviä. Eli näiden ehkäisy on siellä taustalla. Ja sitten on tämä syrjäytymisen ehkäisy, sosiaalinen hyvinvointi ja työllistämisen edistäminen. Eli tämä on nyt semmoinen niin kuin ennakoivaan toimintaan on se, mihin pyritään. Ja tämä ensimmäisen kerran tämä tulee sovellettavaksi 2023. Ja tästä nyt varmaan tehdään harjoitusta jo ennen sitä vuotta, mä en uskalla teille sanoa. Mutta kuten keskustelussa todettiin, niin tämä kerroin määräytyy sen maakunnan oman toiminnan ja sen tulosten perusteella. Ja näitä indikaattoreita on nyt, kun täällä on jo niitä vilauteltu, on kahden tyyppisiä. On noi toimintaa kuvaavat indikaattorit ja sitten on nämä tulosindikaattorit. Ja tässä nyt näitä toistaiseksi valittuja indikaattoreita on. Ja enpä voisi olla enempää samaa mieltä siitä, kun te olette täällä tehneet sen havainnon, että nämä ovat aika korjaavia ja nämä ovat aika suppeita ja näitä on aika vähän. Ja se johtuu ihan puhtaasti teknisistä syistä, että indikaattorit ovat kaiken kaikkiaan sellaisia, että niiden pitää perustua johonkin tietopohjaan ja seurattavuuteen. Ja erityisesti rahoitusindikaattorit on sellaisia, että siinä pitää olla semmoinen niin kuin aika niin kuin varma näyttö. Ja tällä hetkellä meidän käytettävissä oleva tietopohja ja seurantapohja on semmoinen, että sieltä ei ole hirveästi aineistoa enempää kuin näihin. Eli ei ole ollenkaan, siis eihän tämä ei vielä kuvasta ollenkaan riittävästi sitä monialaisuutta, ja meidän pitää tästä indikaattorien kehittämistyössä saada näkymään se reformi, mikä se ajatus siellä on. Siellä on se monialaisuus, yhdessä tekeminen, ennakoivuus. Halutaanko me tulosta vai halutaanko me suoritteita? Sen tyyppiset kysymykset. Mutta näitä on nyt Niistä 600 indikaattorista, joita on mainittu, niin on niinku puristettu nyt niinku irti niitä, mitä sieltä on saatu. Ja esimerkiksi nämä, jotka kuvaa tätä syrjäytymisen ja työelämän ulkopuolelle joutuneen ongelmien ehkäisyä, niin nämäkin on ollut jo niinku aika niinku hankka. Nämäkin on jonkunlainen voitto jo, että meillä on näitä, että meillä mitataan muutakin kuin vaan esimerkiksi jotain tiettyjä niinku paikkoja tai sen tyyppisiä. Mutta tämä on nyt juuri se, siis tämän kanssa me teemme töitä, mutta me emme oikein niinku pärjää tässä yksin. Me haluttaisiin nyt myös kunnilta ja maakunnilta sitä tietoa, että minkä tyyppiset indikaattorit teitä palvelee. Ja haluan rohkaista siihen, että nämä on nyt varmaan ne, joita sitten tässä kertoimen määrittelyssä
varmaan väistämättä tuuttekin katsomaan, mutta katsokaa nyt ihmeessä muitakin. Katsokaa sitä teidän oman alueenne tilannetta ja mihin siellä pitää keskittyä, mitä teidän asukkaat haluaa, ja menette siihen suuntaan. Välitätte meille ihan aktiivisesti viestiä, että minkä tyyppisiä indikaattoreja tarvitaan, millaiseen tiedonkeruuseen teillä on valmiutta, mitä tarvitaan ja miten sitä pystytään seuraamaan. Täällä on THL:n ihmisiä, jotka ovat huomattavasti minua fiksumpia tässä asiassa, että he ehkä osaavat tästä myös puhumaan. Mutta ehkä nyt teille se, että tämä on nyt se tilanne, jossa me nyt olemassa olevassa tilanteessa ollaan, mutta tätä viedään ja kehitetään koko ajan eteenpäin. Ja sitten, että paitsi että nämä vaikuttaa siihen hytekertoimeen, niin sitten meillä on myös vaikutusta niihin tehtäviin tuottajasopimuksiin ja erilaisiin korvaamusmalleihin ja tuottajaehtoihin, että tämä on niin kuin tärkeä asia. Ja nyt tässä kohtaa mä avaisin sitten keskustelua. Joo, eli siitä näkökulmasta voisi sitä laajaa hyvinvointikertomusta valmistella, että kun me valmisteltiin silloin 4 vuotta sitten sitä ensimmäistä, ja se oli ihan ensimmäinen, eikä ollut nämä indikaattorit olemassa, niin silloinhan niin kun lähdettiin vähän, että valittiin, mitä katsottiin, mitä me voisi tarvita ja näin poispäin. Et se oli vähän semmoista vielä hakuammuntaa, että nyt sitten kun ollaan laadittu tätä uutta, niin toisaalta tämä on hyväkin asia, että täällä siellä on olemassa ne 29 indikaattoria, kun puhutaan kunta. Ja ne on ollut meillä pohjana. Joo. Ja ei ne ole ollenkaan huonoja olleet. Joo. Että niiden, ne on rakennettu ihan sillä tavalla, että on lähdetty niistä indikaattoreista osaltaan ja sitten toisaalta sitten niihin sitten mietitty sitä laajempaa kokonaisuutta ja tavoitetta, mihin asiaan näillä päästään. Ja ei tietenkään nämä yksinomaan riitä nämä, että näiden tilalle on sitten, että mitähän mä laskiskelin siinä meidän Kajaanin kertomuksessa, on varmaan lähemmäs 50 indikaattoria nyt siellä sitten. Mutta siinä vaiheessa sitten, kun me ollaan 4 vuoden päästä arvioimassa tätä nykyistä laajaa, niin sittenhän se on tosi hyvä, kun meillä on selkeät indikaattorit, joista me voidaan katsoa sitten sitä kehitystä, mikä se on siitä alusta tähän päivään. Että jos vertaa se ensimmäinen laaja hyvinvointikertomus, niin nyt on sitten huomannut, että ne ei välttämättä ollut ihan hyviä, mitä me oltiin silloin valittu. Et minusta tässä on myös tämä hyvä puoli. On varmasti, että se on jo hyvä harjoitus siinä, miten tämän tyyppistä niin kuin ohjausmekanismia käytetään. Ja sekin on hyvä huomata, että ensinnäkin maailmakin muuttuu niin nopeasti, että se mikä 4 vuotta sitten on ollut ehkä hyvä, niin ei ole sitä välttämättä sitten myöhemmin. Sitten ehkä kysyisin sitä sinulta, että onko se vuosittain myönnettävä se HYTE-raha aina? Ja sitten ajattelen sitä, että jos on niin, niin nämä indikaattorit on yleensä jäljessä se tieto ja se reagoi tosi niin varmaan hitaasti siihen. Että vähän niin kuin se yhteys siihen toimintaan ja sitten tavallaan indikaattoriin, niin se voi olla aika pitkä se matka. Ja se ei välttämättä, se voi olla sellainen ketjuutunut tavallaan vaikutus. Että tämä on niin kuin aika haastava yhtälö. No indikaattorit tietysti tulee sitten, tai aina ollaan sen perusteella se indikaattori pitää myöntää, mikä on se siinä vaiheessa käytettävissä oleva tieto. Että niin se menee. Mä ajattelisin sen niin, että maakunnillehan myönnetään vuosittainen rahoitus, mutta sitten 4 vuoden välein aina sitten katsotaan sitten se iso, kun käydään niitä strategisia neuvotteluja, se iso paketti, että silloin ehkä siinä voi tulla jotain korjausliikettä johonkin suuntaan, mutta tämä on myös varmaan niitä semmoisia käytännön teknisiä kysymyksiä, joita vielä pitää myös miettiä. Oliko sulla? Ei ollut kysymystä. Ja no se on hyvä, että olette miettineet myös ihan niitä niin kuin aluekohtaisia indikaattoreita, jotka teille toimii. Ja jotta tämä kuvio ei olisi liian yksinkertainen, niin sitten te olette nostaneet täällä Kainuussa nämä WHO monta kertaa esiin. Ja sitten YK:llahan on nämä omat nämä SDG-indikaattorit. Ja sitten EU:kin heilläkin on vielä omat indikaattorit, ja sitten meidän pitäisi niinku vielä saada nämä niinku ketjutettua, että nämä niinku kaikki ajaisivat siihen niinku samaan, ja että meille tulisi hirveästi niinku päällekkäisiä
No, meillä varmaan Kainuussa heräsi tuo kritiikki vähän siihen, että nämä on hyvin sairaanhoitokeskeisiä. Joo. Ja nämä on hyvin niin kuin sairaalan hoitojaksoihin liittyviä, tämän tyyppisiä asioita. Ja tietenkin tuolla on esimerkiksi tuo terveystarkastuksista pois jäävien tuen tarpeen selvittäminen, niin pitää kyllä laissa määritellä tosi tarkoin, mitä tarkoittaa tuki, mitä tarkoittaa tarve, kuka selvittää, miten selvittää. Mehän voidaan kaikkiin vastata noihin, jos johonkin tietojärjestelmään tuommoinen kohta joskus tulisi. Sitä ei nykyisin enää vielä ole siellä, mutta että mitä se tuki on, kuka sen on selvittänyt, vai mitä me vastataan. Ja sen takia meillä vähän ihmeteltiin näitä, että nämä on pikkusen sama kuin siinä kuvatyöryhmästä 650 mittaria, ja toiveita oli vielä vaikka kuinka paljon, mutta kun ei niitä pystytä mittaamaan, niin se on se ongelma tässä. Joo, se on ihan totta, koska nämä on vedetty todellakin siitä vanhasta tietopohjasta ja ne on sitä TEH-painotteista. Ja kun se sotekaan ei meille riitä, me tarvitaan niin kuin paljon kaikkia muita kirjainlyhenteitä siihen. Mutta täällä olisi vielä kaksi, saako puheenjohtaja heille antaa puheenvuorot. Puheenjohtaja on vähän antanut palautetta, rakentavaa palautetta THL ja STM, että kyllä täytyy olla selkeämmät ja paremmin meidän työtä kuvaavat indikaattorit, kun me tehdään tätä työtä viikoittain ja tehdään tolokusta ja tehdään tätä uudistusta, niin jotenkin, että odotusarvo on kyllä korkea tuonne sitä työtä tekeville, että te odotatte meiltä, että meidän pitää tämä niin kuin tehdä ja hyvin tehdä ja yhdessä kuntien kanssa ja on tavoitteet ja monenlaista suunnitelmaa, mutta jos meillä ei ole selkeitä työkaluja, niin aika vaikeaa on ja voisi sanoa, että ei meillä oikein onnistu tämä homma. Ja kun me ollaan nyt, kuulitte äsken, että me ollaan Kainuun kaikkien kuntien hyteen tässä sinne hyvinvointisuunnitelmaan laitettu ne indikaattorit. Ei niitä enää kannattaisi hirveästi alkaa muuttaa, koska se työskentely on lähtenyt. Nyt me ollaan otettu alueelliseen hyvinvointikertomukseen suunnitelmaan nämä jo ja lisäksi muuta. Niin jotenkin, että tämmöistä niin kuin suunnitelmallisuutta odottaisin teiltä ja selkeyttä, kun tämä odotusarvo on meille aika suuri tässä. Että heitän pallon kyllä tutkimuslaitosta ja ministeriötä kohtaan, että ei oikein onnistu, jos muutatte hirveästi näitä ja ei ole ihan selkeitä vielä. Sanna Ahonen, terveyskuntaverkoston koordinaattori ja töissä THL:ssä. Ja sen verran haluaisin sanoa, että ei tässä olla näitä nyt niin kuin muuttamassa. Eli mutta lisää tietoa näistä on tulossa, että sen voi luvata, että kun tämä aluekierros on saatu päätökseen, niin sitten THL ja STM työstää lisämateriaalia näistä hytekerron indikaattoreista ja siihen tulee lisää ohjeistusta. Että niin kuin tavallaan voi olla nyt ihan hyvillä mielin ja olette tehneet hyvää työtä, jos olette näitä jo täällä huomioinut. Eli ei mitään hätää tämän asian tiimoilta ja lisätietoa on kyllä tulossa. Hyvä, kiitos Sarita. Annetaan aplodit Saritalle.